Joo, kiitoksia paljon ja hyvää iltaa omastakin puolesta. Ajattelin säästää terapiatunnin hinnan ja tuolla sen sijaan juttelen tän open miciin. Tuli tuossa kesällä 35 vuotta täyteen ja pakko myöntää, että pientä ikäkriisin paikkaa tehnyttää. Muuten mennyt aika hyvin, mutta yksi asia aiheuttaa harmaita hiuksia. Ja kaljuuntuminen oli varmaan yllätyksenä kaikille, mutta mä oon tosiaan ollut pitkät hiukset teiniästä asti ja se on ollut aina osa identiteettiä ja ymmärrätte varmaan kuvion. Ei tämä tilanne nyt niinku uutena tullut, sitä sanoa, huomannut tässä viime vuosina, että hiusraaja tästä ohimoilta, niin se on niinku kuvannut kuin jonkun kunnia-armeijan edellä. Silti se rajuus vähän yllätti, kun sain semmoisen valokuvan itsestäni, mikä musta laitettu niinku parikymppisenä. Ja siinä kuvassa mun hiusraaja, niin se meni niinku tässä. Pari senttiä tässä kulmakarvojen yläpuolella. Käytännössä mulla on niinku otsaa nyt ainakin tuplasti enemmän, kun se on parikymppisenä. Ja nyt mä oonkin niinku tulossa pikkuhiljaa siihen tilanteeseen. Tiedättekö, että missä on vaan epäselvää, että mikä otsa päättyy, että se takaraiva on. Itse asiassa tää nyt ei ole se pahin juttu. Pahin juttu se olisi jälleen valokuvasta, mutta tällä kertaa se oli niin tuoreen otos. Ja siinä mä istun ihan rennosti sohvalla ja sitten kuva otettu joku yllä 50. Sitä kuvakulmasta sä itseäsi näin niin kertaa kysäyksellä siellä, missä se murhenäytelmä, joka on käynnissä täällä päälailla. Näkyy varmaan hyvin tässä valossa ja sinne takariviin asti, niin sisäkumi paistaa aika kivasti. Tuolta läpi. Ja ensimmäinen reaktio on mulle sitten, kun tämä asia mulle valmiin, että pitää korjata tämä tilanne kosmeettisesti. Katsoin netistä, että paljonko maksaisi hiussiirejä. Jos kerroin, että 7 000 euroa olisi hyvä kuva. Se oli vielä niin Virossa. Ja siis 10 000 hiusta, se on tämmöinen 2 euron kolikon. Että voitte havaita, että jos se laittaa tavallaan, ei niin kuin hyvin iso pelastusreilassa tähän. Etenkin sitä kun verrataan vielä siihen, että Harjan aamulla, niin vielä Harjan pyytäisyydestä hiusaa, niin pitää lähteä satoja. Satoja ja sulla on niin kaikkia talopaketin hinta siinä kädessä. Kyllä pitää tätä kuvantolla niin kuin yhtä. Tein semmoisen mielenkiintoisen havainnon, että ilmeisesti on näin, että ainakin miesvartalossa niin arvojen määrä on vakio. Eli samalla kun sitä tuttukaan lähtenyt kovaa vauhtia, niin karvotuksen määrä muualla ruumiissa on lisääntynyt huomattavasti, niin niskahartiaseutu ja korvat reilitet. Itse asiassa mun reisikarvotus on tällä hetkellä jo tuuhempi kuin päällä. No, nyt ehkä tajutte jo tämän tilanteen toivottomuuden. Mäkin on niinku realisti ja tullut vähän siihen tulokseen, olisiko niinku järkevää vaan pistää niinku keuhon kauan. Sehän on ihan trendikästäkin joka nykyään. Nuoret miehet, joilla olisi niinku tukkaa mulle muille, joka on ja ihan trendisyistä aikaa kaljuksen. Mua saattaa sanoa mulle, että onko jätkä trendisyistä joten kaljuksen? Joo. Toki trendisyistä olehan mies, joka seuraa aikaansa. Valitettavasti se aika myös seuraa minua. Sitten ehdotin vaimolle, että mitä olisi mieltä tämmöisestä kaljuksen. Hieman yllättäen, niin hän olikin sitten
selittääkin hänelle, että toivottavasti vaimosi, niin mieti ihan niin kuin kosmeettisesta näkökulmasta asiaa. Sulla on käytännössä kaksi vaihtoehtoa. Toisaalla sulla on, sanotaan nyt vaikka näyttelijä Vin Diesel, jota ehkä komea jätkä, kalju ja komea kuin mikä naista. Sitten toinen vaihtoehto olisi Tami Tamminen. Tami Tamminen hänen harvakaljunsa, joka oletteko huomannut, ollut sillä ainakin 80 vastaan. Mä en tiedä, onko se niin liisterillä laittanut viimeiset 14 ihmistä sinne päällä vai mikä siellä niin näyttää vaan pysyvä. No joo. Kun he sitten sanoo, pitää selvää vastausta maailman, ketä se on taustalla näin asenteessa, niin pohtii. Ja kaksi syytä mä keksin. Ainakin jos jätetään pois se vaihtoehto, että täällä vaimolaista on äärimmäisesti periaatteessa estetiikan tai ensimmäinen olisi se, että vaimo on myös havainnut tämän arvoja ja patrioisuuden heikenässä. Totta puheen, niin aika vaikea se on ollut huomaamattakaan. Mutta ehkä sitä pelkää, että jos mä yksi, niin ehkä mulla on villata omasta villahoustan on jo. Ja toinen selitys, mikä mä keksin, että vaimolla on tämmönen harha kuvitelma, joku tämmönen toiveajattelu, että tämä kehitys keskeytys itsellään, koska taikaan iskusta, niin juustaan suhteen lainehtua kukoistukseen. Nyt tämmöisellä haihattelulla, niin se pitää laittaa stoppiin saman kiinni. Koska se hävitys, mikä täällä on käynnissä, niin se on niin kuin yksisuuntainen katu. Ja se on nyt toisessa päässä odottaa Juiseles. Kiitos.